Minä olen tullut teille puhumaan tänne Alatakaloon tottuudesta, jonka te viheliäiset ootta täällä sydänmaassa unohtanneet. Olen puhunut tästä herrasväelle ja tavalliselle kansalle samalla lailla. Kuultu sinä ihmisen lapsi niitä pyhiä voimia luoksesi, jotka uskon käteen laskevat te sinun päällesi. On hän hyvä tavara, ei voita maan päällä kalliimpaa lahjaa antaa kuin tämä Sionin sanoma. Silloin ihmisen lapsi saapi maistaa, kuinka karitta on sulonen. Mutta kaikille teille, jotka ette minua usko, teille julistaapi karitta valtakunta tuomiotaan. Te teette syntiä mummot, olen saarnannut monessa pitäjässä. Mutta itkekä mummot, sillä pelastuspahista teillä on tässä. Huomiopäivä lähestyy, bassunat soittaa iankaikkiseen poroerotukseen. Te tulette sakkeiksi, kurroiksi, rammoiksi, mutta se ei ole mitään verrattuna helvetin tulleen. Väärintekijät, huorintekijät, varkaat ja murhaajat, terroristit, lakkoilijat ja rähinöitsijät, te joka olette unohtaneet karittaa verihaavat. Täällä susiparreina asuttaa ehkäisyvalituksella vietään kansaa verikattoon. Niin Aanakin laski siemenensä maahan, mutta Herra antoi hänelle tuomion. Te syntisen nuoret, jotka olette täällä paikalla, tajukaa Aananissa kuoleman synnin tekijä. Te teette syntiä nuoret, mutta riisuka päältä maailman kuoret. Käykää seuroissa nuoret, teidät huokuttaa alle syntien vuoret. Hiljalla jalopeuran syntiä ja perkelettä vastaan ei aina oma voima piisaa. Portala, laari, televisiolaatikko on perkeleen kätyreitä keino yllyttää karita lapsia synninteko. Se julistaa huorintekoa, väkivalta ja vierasta kompausoppia. Mutta maa, meri, taivas ja kuolema antaa kaiken revetä viimeisenä päivänä. Tuomiopäivä on niin kauhupäivä. Tuomiopäivänä nousee oikealle tappat ja vasemmalle vuoren. Oi, kuulkaa te rammat, haluatteko te helvetin tulelle kärsimään ikuisasusta? Ois se hyvä, että teilläkin ois matka kun käytte sille viimeiselle pitkälle matkalle. Ottakaa kuoleman käsi pois! Te teette syntiä miehet, mutta Herra johdattaa pienoista lastaan. Olkaa nöyriä miehet, ei kansansa nousta Herransa vastaan. Älkää itkikö lapset, ei oteta vaivaa enempää kuin voidaan kantaa. Sillä jos uskotta mitä minä puhun, te saatte synnit anteeksi. Silloin tulee puhtaasta tervettä, tulee uusi ihminen kantalle. Kaikki on siskoja ja veljiä, tuu sinä sisar ja pane käsi kaulaan, minä todistan suuria asioita. Älä ole tyytymätön olosi tillaan, tuolla on uusi maailma, jossa ei ole tätä tuskaa. Sellainen on tämä iankaikkinen armon rikas sanoma. Kun armo oli kiinni painumpi, onhan teillä hyvin asiat. Karittan nimensä. Aamen.